Vanajavesikeskus syntyi Hämeen liitossa maakunnan yhteisenä suurhankkeena. 8 toimijan yhteinen ponnistus antoi muodon maakuntajohtaja Juhani Hongan rohkealle visiolle. Syntyi Vanajavesi-säätiö. Siinä oli kauaskatseisuutta, siinä oli viisautta. Juuri sellaista viisautta, jota aikamme kaipaa. Syntyy myös Vanajavesikeskuksen kumppanuusverkosto, joka on kuin alati kasvava puu, jossa virtaa tieto, raha ja palaute. Tässä puussa virtaa tietoa vesien tilasta, tutkimusten ja selvitysten tuloksista, hyvistä käytännöistä ja tehdystä työstä. Tässä kumppanuuden puussa kasvaa myös vaikuttavuutemme. Sadat yleisötapahtumat, tilaisuudet, opintoretket, lehtijutut, radio- ja TV-lähetykset, kaikki ne ovat mahdollistaneet asioiden eteenpäin viemisen. Olemme julkaisseet pisaroita kirjan ja 45 videota ja järjestäneet lukuisia konsertteja ja sisävesiristeilyjä usein onnimonnin kanssa. Iso osa Vanajavesikeskuksen asiantuntijoiden työajasta menee muiden toimijoiden neuvontaan ja kunnostusten koordinointiin. Tapaamiset ja ideoinnit maastossa ovat innostaneet käytännön toimenpiteisiin järvillä, puroilla ja pelloilla. Ihmisten ja viranomaisten väliin tarvitaan usein myös jotain pehmeää, auttamaan selviytymään byrokratian viidakoissa. Nämä kumppanuudet eivät ole meille vain mukavaa verkostoitumista, vaan ne ovat elinehto. Erityisen kiitollisia olemme siitä, että maanomistajat ja vesialueiden omistajat ovat ottaneet ideamme vastaan myönteisesti, sillä juuri he mahdollistavat kunnostusten ja muiden hoitotoimien etenemisen. Vanajaveden alueella oli hyvät lähtökohdat Helsingin yliopiston Lammin biologisen aseman ja HAMKin laaja-alaisen osaamisen ansiosta. Verkostona toimien olemme kuitenkin saaneet aikaan vielä enemmän. Olemme tuottaneet paljon sellaista uutta tietoa, jota ei tiedetty ennen Vanajavesikeskuksen perustamista. Mistä kuormitus tulee? Missä on pilaantuneita sedimenttejä? Missä kasvaa iso sorsimoa? Osallistumme alan opiskelijoiden koulutukseen tarjoamalla harjoittelupaikkoja ja opiskelijaprojekteja. Myös suojeluyhdistyksiä on tullut lisää. Vuosittaiset suojeluyhdistysten järvitärskyt vetävät väkeä Vaakunan salin täyteen. Tutkittu tieto, käytännön kokemus ja vertaistuki ovat lyömätön yhdistelmä. Vanajavesikeskus on valtakunnallisen tason osaaja ja olemme ylpeitä siitä. Puhutaanpa hieman rahasta. Yksi tärkeimmistä tehtävistämme nimittäin on hankkia rahoitusta Vanajavesityöhön. Kaikki Vanajaveden alueen 12 kuntaa osallistuvat Vanajavesityöhön. Juuri siitä kertyy pesämuna, jonka avulla voimme hankkia hankerahoitusta. Suuri kiitos määrätietoisesta tuestanne ja yhteistyöstänne. Ilman panostustanne tämä työ ei yksinkertaisesti ole mahdollista. Alueemme fiksujen ja vastuullisten yritysten tuki ja osallistuminen Vanajavesityöhön on yhtä lailla tärkeää. On upeaa, että kannatte vastuuta ympäristöstämme. Kiitos teillekin tuestanne ja yhteisestä, iloisesta tekemisestä. Puhutaanpa hankkeista. Hankesalkkumme rahoituksesta on vain noin 17% Vanajavesikeskuksen omaa, kunnilta ja yrityksiltä saatua rahoitusta. Loput on hankittu muualta. Olemme saaneet rahoitusta 50 hankkeelle, 2000 euron pienistä hankkeista yli 1 000 000 euron Fresh Habit-hankkeeseen. Kaikkiaan yhteensä yli 2 000 000 euroa. Se tarkoittaa yli 80 maksatushakemusta, eli hankehallinto on todellakin tullut tutuksi. Kiitos hankerahoittajat, olette mahdollistaneet paljon. Erityiskiitos Hämeen ELY-keskukselle saumattomasta yhteistyöstä ja monenlaisesta tuesta. Ja Metsähallituksen luontopalvelulle kiitos, että luotitte nuoreen organisaatioon miljoonaluokan Fresh Habit-aluekokonaisuuden vetäjänä. Huikea juttu! Ja onhan sitä vielä muutakin. Näitä henkilöauton hintaisia automaattisia vedenlaadun mittauslaitteita ovat lahjoittaneet 4 tahoa. Nyt tiedämme, miten Vanajaveden vesistön vedenlaatu Lammilta Sääksmäelle muuttuu eri olosuhteissa. Kiitos! Mihin sitä rahaa sitten on käytetty? Suuri osa rahoista on käytetty vesien hoitoon, jonkin verran ympäristökasvatukseen ja viestintään ja vain 12% hallintoon ja toimitiloihin.
Ostopalveluiden toteutuksista on vuosien mittaan maksettu alueella toimiville maa- ja vesirakennusurakoitsijoille, tavarantoimittajille ja muille yrityksille yli 1,7 miljoonaa euroa. Vanajavesityöstä hyötyvät siis vesistöt, luonto, urakoitsijat, matkailuyrittäjät ja monet muutkin yritykset. Siitä hyötyvät siis ihmiset, niin nykyiset sukupolvet kuin tulevatkin. He, jotka Vanajaveden rannoilla uivat, suppailevat, jikaavat ja siitä kaikesta selfieitä kuvaavat. Mitä olemme sitten oppineet? Yli 1000 ihmistä vastasi viime kesäiseen Sinä ja Vanajavesi kyselyymme ja viidesosa vastaajista havaitsi seuraavaa. Vesi on kirkkaampaa eikä se haise. Verkot limoittuvat vähemmän. Kalansaalis on suurempi ja kalat paremman makuisia. Järvisimpukoita, uikkia ja koskeloita on enemmän. Vedessä voi uida. Ehkä hieman yllättäen, tärkeintä ei kuitenkaan ole vesien käyttö, ei uinti eikä edes kalastus. Ihmisille tärkeintä oli maisema. Juuret ja sielun maisema. Tunnesuhde on siis tärkeämpi kuin käyttösuhde. Juuri siksi sadat vastaajat olivat valmiita osallistumaan vesistöjen hoito- ja kunnostustyöhön. Moni osallistuu jo. Säätiömme on siis tärkeä. Se on selkänoja, taustatuki, arvovalta, luottamus ja johdonmukaisuus. Mutta organisaatio ei sittenkään ole se oleellisin. Tärkeintä on yhteinen tahto, yhteinen tekeminen ja yhteinen henki. Juuri se on sitä elämää vedestä.